Morjesta! Nyt on taas jännän äärellä. Eli Fosi Audiolta tuli tämmönen mysteeripaketti. Tai no ei nyt tää ihan mysteeri oo, koska mä tiedän, että täällä on autohifiä ja luultavastikin vahvistin. Eli jos tiedätte Fosi Audiona, niin siellä on kotihifiä ollut tähän asti tarjolla. Eli kaikennäköisiä kaiuttimia ja vahvistimia ja suppareita sun muita. Juu, mutta tosiaan kotiin, mutta tämä olisi autokäyttöön tarkoitettu. Ja tätä ei ole missään myynnissä vielä, eikä tämä ole ihan uutuus. Tosi mielenkiintoista nähdä, että mitä täällä on oikeasti sisällä. Joo, mutta eiköhän avata tämä ja katsota, että mitä täällä on. Mua ittenikin oikeasti vähän niin jännittää tämä näin, että mitä ihmettä täältä löytyy. Jonkun asteisen kuvan mä näin jo, että mitä täällä pitäisi olla, mutta no, eiköhän tästä kohta selviä. Sieltä. Eli tämmönen aika pikkunen. No eihän tää ole niin pikkunen. Kuitenkaan. Tällainen vahvistin. Ja tosiaan Fosi Audio. 4-kanavainen CA30 mallimerkintä. Joo. Kyllä. Tämähän on mielenkiintoista. Vaikuttaa ihan lupaavalta. Fosi Audio. Joo, katsotaan vaan sisälle, että mitä täällä on. Ja sisukit tässä on näin katsomassa. Onko se tämmöisestä? Olisiko se sun? Olisiko se sisu? Katsotaan täältä. Mitä täältä löytyy? Joo. Ja täällä meillä on manuaali. Versio 1.0. Kyllä. Ja oi. Täällä meillä on vahvisti. On näppärän kokoinen muuten. Ja siis yllättävän painava. Mä haluan heti kyllä nähdä tämän. Oho. Siis täällä on kunnon terminaalit. Ja täällä on high inputti. On hieno. Ja siis tämä on oikein niinku kunnon alumiinissa. Ei oo mitään muovia tässä. Siis tämä on oikeesti laadukkaa oloinen. Suotoja täällä on LPF ja HPF. Sitten on tietty tuo fulli. Ja säätö on 50 Hz 250 Hz. Sais mennä vähän ylemmäs kyllä, mutta ei tää nyt ihan huonokaan ole. Sitten täällä on klippivalo ja virtavalo. Ei tässä tosiaan klippivalo on, niin se on musta tosi hyvä olemassa. On helppo säätää vahvisti. Joo. Sitten täällä on nähtävästi varasulakkeet. Ja sitten täällä on tämä High Level Input johto. Kyllä, ja sitten asennusruuveja ja sitten on 6 avaimia ja tämmöistä. Vilkaistaan manuaalia tosta vielä.
Tämähän meidän tässä kiinnostaa. Eli nämä speksit. 4 kertaa 100 wattia, 4 kertaa 160 wattia, 320 wattia kertaa 2. Joo. Todella hyvältä vaikuttaa. Kytkentäohjetta ja kaiken näköistä. Fosiaudio.com. No joo, tutkitaan tätä vahvistinta vielä vähän lähemmin. Täältä näyttää tämä puoli. Ja täältä mennään tälle virtapuolelle. Joo. Todella hyvän näköinen vahvistin tämä kyllä. Ei voi muuta sanoa. Mikä se on koiran mielipide? Sisu. Mikä on mielipide tästä? Mitä sanot? Eikö kiinnosta? Oi että. Ja täällä on sisällä ilmeisesti sulakkeet. 2 kertaa 30 ampeeria. Eli sieltä lähtee tehosta jonkun verran ilmeisesti. Ja täällä on tää high level input johtoja, kuusiokoloja, asennusruuvia ja sun muuta. Todella hyvä oloinen ja yllättävän raskas vahvisti. Näppärän kokoinen on ainakin. Joo, eiköhän me seuraavaksi mennä asentaa tää puntoon ja katsotaan, että miten hyvin tämä pelittää. Mullahan on siellä etupää nyt, tai no kaikki kaiuttimet on soittimen perässä. Niin tällähän me saadaan ihan älyttömästi enemmän tehoa niille kaiuttimille ja voi olla vähän äänenlautakin parempi, en tiedä. Pianhan se selviää. No niin, oltaisiin asennusvaiheessa. Eli virrat tulee tuolta jakoblokilta, mikä mulla on täällä. Se on mua tossa ton vahvistimen takana, mikä mua tossa kohtaa on. Niin. Ja kaapeliksi mulla löytyy tämmöstä 8 AVG, eli onko tää sitten jotain 8 vai 9 4mm kaapelia. Tää on tämmöstä silikoonikaapelia, niin tää on tosi pehmosta. Tätä mun käy nykyään käyttää, kun tää menee aivan näin pikkusen. Voin pistää linkin tästä, jos joku haluaa tilata. Niin. Ja tää on toiminut tosi hyvin. Erittäin hyvää kaapelia. Mutta tännehän menisi paljon isommat kaapelit. Tänne mestää koko tämäkin kaapeli suoraan eristeen kanssa. Tällä on niin isot nuo reijät. Tänne menisi 25 4mm varmaan. Ja noihin menisi varmaan joku 8 tai... No tämä muuten menisi varmasti noihinkin noin. Tähän saisi laittua ihan järkyttävän kokoiset kaapelit, mutta eihän tämmöiseen tarvitse. Siis 10 4mm ihan maksimissaan, mikä on niinku järkevää laittaa. Mutta se on hyvä, että on terminaalilla koko, että ei ole siinä ainakaan sitten ongelmaa. Joo, ja mä ajattelin tän asentaa tänne, jos mä saan mahtumaan vaan. Eli tässä tää punto, tää on premium varusteltu, eli tässä on CD-vaihtaja tossa. Ja no, mulla tietenkään ei semmoista ole käytössä, niin mä ajattelin tän saa sen tilaajan laitettua sitten. Joo, en tiedä mahtuuko, mutta pitäisi mahtua. Ainakin just, pitäisi jää sentti varaakin pituudessa, mutta niin no joo, miten ne kaapeet tosta mahtuu taittumaan sitten. Joo, mikähän H-merkintä tuolla on? En tiedä.
En huomannutkaan ennen. Joo, kokeillaan saada tonne askareiltua. Ja mä päätin nyt käyttää high level inputtia, mikä näkyy tossa. Eli mä kytken sen vaan suoraan tuonne isoliittimeen. Mä ostin tämmöset adapterit. Nämä iso-adapterit, muunnoskaapelit. Ja ne on tässä. Mä kytken nää suoraan tuonne isoliittimeen ja ne tulee tänne sitten soittimelle näille. Eli tämmönen tällä kertaa. Eli en kytke RCA-kaapeleilla ollenkaan. Kokeilen tehdä näin nyt ekaa kertaa, että miten pelittää. Eiköhän se toimii. Ja tässä on se autostarttikin, että se pitäisi käynnistyä sitten automaattisesti vahvistimeen, niin ei tarvitse ollenkaan laittaa sitä herätekaapelia. Mitä? Tuli jo Kati tänne. Missä olit? Onko taas ollut seikkailulla? Joo, nähtävästi. Joo, mutta mä alan tuonne kytkeen seuraavaksi ja katsotaan miten se pelittää. Säätääs tuo kaini tosta äkkiä kanaville, eli halutaan tätä volavaan päättää. Mä tykkään tuosta noin 30. Tässä on maksimi 40. Mä tykkään soittaa noin 30 volumella. Se voisi säätää hyvin vaikka 35, jos haluaisi, mutta tämähän soiti ei mene särölle ollenkaan millään volumella, mutta joo. Mut lailla laitetaan soimaan tuo ja säätään täältä ja mä itse asiassa säädin tätä jo vähän. Nyt se on niinku jo erittäin lähellä. Tuossa on näkyy tuo särövalo. Tästä vaan säädetään siihen rajalle ennen kuin tuo syttyy. Noin. Ja noin. Ja se on nyt säädetty 30 volumelle. Jes. Helppo homma. Tuo on tosi kätevä kyllä tuo särövalo, että sillä saa säädettyä niin näppärästi tuon vahvistimen. Eli nyt me saatais täydet tehot tuolla 30 volumella, mutta oikeastihan musiikilla se pitää laittaa vähän kovemmalle, 3.2 tai 3.3 tai jotain semmoista voi olla hyvinkin. Kun säätää 50 hertsillä, niin kuin mä teen, niin kannattaa ehdottomasti olla suorat täällä auki soittimelta, koska sehän vaikuttaa tietty heti tuohon kainiin täältä, kun laitetaan täältä ylipäästöitä päälle, niin sehän vaikuttaa heti tuohon säröön sitten. Niin kuin huomaatte. Eli säätövaiheessa kannattaa olla aina läpi tai fulli tai mikä nyt onkaan vaihtoehtona niin täällä kun säätää. Vähän liian iso. Noin, nyt on hyvä. Yes. Ja tänähän voi säätää vaikka 1000 hertsillä jos haluaa, mutta mä oon itse säätänyt kaikki vahvistimet 50 hertsillä ja suorat vaan auki, niin mun mielestä niin tulee paljon tarkempi säätö, niin kuin, jos vertaa vaikka siihen 1000 hertsiin. Ja nyt tämän tosiaan mä tein nuo kaiutinjohot kytkemättä, eli mun täältä on se liitin irti sitä isoliittimestä, eli täällä on pelkästään nyt tää signaali menee tästä tonne sisään. Nyt mä seuraavaksi kytken tonne kytken nuo kaiuttimet ja kokeillaan miltä kuulostaa. Tässä näkyy nyt vielä nämä kytkennät, eli signaali mä otin tosta, soittimen isoliittimestä ja kaiuttimet mä kytkin sitten tähän isoliittimeen. Mä katkasin tästä vähän toisen puolen pois, kun mitäs mä sillä tein. Suoraan vaan tonne noin. Eli nyt se on niinku tavallaan alkuperäinen kytkentä tossa. Siellä on tuo vahvistin nyt välissä. Joo, eli tuo kaini tuli noin isolle, eli tässä on etukaiuttimet ja takakaiuttimet. Mä en tiedä vielä, että laitanko mä takakaiuttimet vaan soittimen kautta. Ja siltaan tämän vahvistimen kanavat tuolle etukaiuttimille.
Mutta nuo ainakin otti nyt liikaa liikerataa jo. Miten mä nyt kerkihin testaamaan, niin mun on pakko laittaa täältä ainakin tässä vaiheessa jo. Niin tänne on pakko laittaa ainakin tuo 30 Hz tänne HPF ylipäästöä. Että niinku ei liikerata karkaa. Koska täällä on tuo Infinite Baffle, niin mä soittelen jotain 15 Hz ja semmoista niin se ei ole kovin hyvä juttu. Tai joo, kokeillaan nyt tommosta. Mites mä oon supparin taso minimillä. Joo, ja 80 Hz. Aika korkealla. Täällä näkyy nämä johotukset nyt vielä. Eli tää oli sitä noin 84 millistä tää mun virtakaapeli. Ja nämä kaiutinkaapelit on 1,5–4 millistä. No CCAta. Älä ikinä osta CCA-kaapelia. Varsinkaan tämmöisten vinossa olevien terminaalien kanssa, koska tuo menee poikki. Saa kiristää aika varovasti. Kunnon kuparikaapeli. Happivapaa kupari ei mene poikki ollenkaan. No niin, ja sitten testiä. Tää pitäisi säröillä mennä jossain siellä. Mä säädin 30 volyymeja, niin tää menee varmaan jossain 3,3 paikkeilla yleensä. Kokeillaan 30 ekaa. Ääntä lähtee aika mukavastikin. Huomattavasti lujempaa. Kyllä muuten soi! Ihan älyttömästi lujempaa. Kokeillaan pistää passon tasoa vähän pienemmälle täältä, että oli -8. Laittaa sen tuonne minimiin, niin kuuluu vähän paremmin tuo midi tuolla, että miten hyvin tuo pelittää. Joo, ihan älyttömästi parempi midi on nyt. Siis nythän kuuluu midiä oikein, se matalampaa. Ei ennen kuulunut ollenkaan. Kyllä kuuluu.
Hienosti hakkaa nyt midi, kun vertaa aikaisempaa. Tosi lujaa tuo midi kyllä nyt, ihan älytön ero. Because of the extreme amount of bass, listeners' discretion is advised. Ja taas nyt vielä loppuu vähän taajuusvastetta tuolla Dayton Audion mikillä. Eli no tänne on tullut aika paljon muutosta kyllä, eli täällä on diskanteilla tämmöiset uudet ritilet, ne on tuossa päällä nyt, kun ne oli ennen tuolla takana. Mä voin pistää näistä linkin vaikka tonne descriptionin video alle, jos joku nuo haluaa tulostaa. Eli ne on samanlaisia kuin vakiona, mutta vähän isommat. Sitten noille mideille tai keskiääniin on tullut kans tommoset uudet kopat. Eli ne on tämmöiset lisävarusteet. Kun ne alkuperäistä on semmoiset muoviset huonot kannet noissa, missä reikiä vaan, niin tää on paljon tiheämpi tää verkko, niin tämmönen siis hengittävämpi. Eli nämä kuuluu molemmat kaiuttimet nyt huomattavasti lujempaa kuin mitä mun siinä alkuperäisessä asennuksessa, kun mä laitoin ne Ground Zero kaiuttimet. Täällähän on siis tuo Neo erillissarja. Mä tein silloin videonkin sitä silloin, kun mä nuo asensin, jos jotakuta kiinnostaa sitä hommaa kattella. Joo, kokeillaan tätä mikkiä tästä seuraavaksi. Tää tuo poistua. Valo. Otetaan täältä vaan tuo pink noise soimaa ja katsotaan. Jotain tästä keskeltä vaan. Suurin piirtein. Tää tuo diskantti ainakin tulee huomattavasti lujempaa mitä aikaisemmin. Muuten nyt ei niin hirveästi ole eroa. No joo, nyt on vähän hitaampi tuo päivitysnopeus, niin näkee paremmin. Eli nyt tuo diskantti tulee huomattavasti lujempaa mitä aikaisemmin viime mittauksessa. Eikä nyt tuo diskantti on vähän liian kovalla näköjään tuolla. Ja tuolla tuolla vähän piikkaa tuolla jossain 70-80 Hz tuolla. Jossain 80 Hz paikalla näköjään. Joo. Mä pistän tähän sen vanhankin vaikka näkyviin, jos jotain kiinnostaa, että mitä he näyttää.
Tämä on siis täysin korjaamaton. Ja kaikki suorat on tuolla auki. No joo, mä kokeilin tonne heittää vähän miinusta. Eli kun vahvistimet on säätänyt, niin sen jälkeen enää ei voi plussaa laittaa tonne ollenkaan. Muuta joutuu säätää kaini uudestaan, eli siis kannattaa laittaa pelkästään miinusta. Ei ainakaan mene särölle sitten, eli tuolla korkeata piti tuota vähän puottaa. Joo. Kokeillaan nyt. No joo, antaa olla näin. Koska tähän joutuu pistää ton kainin noin kovalle, niin sen takia täältä kuuluu diskanteista pieni häiriöääni. En tiedä kuuluuko tähän kameralle, mutta näistä kuuluu pieni häiriöääni nyt. Mutta kun säätää kainia pienemmällä, niin sitä ei kuulu enää. Eli jos mä laittaisin tähän RCA-johdoilla tuo signaalipuoli, niin sitten varmaan ei olisi mitään ongelmaa sitten tämän äänen kanssa sitten. Ja toinen on nyt, mulla voi kyllä jotain vikaa noissa, tai pitäisi majoitusta tai jotain parantaa, mutta kun on tää sammutus, niin täältä kuuluu kans tämmönen tuommoinen kuuluu diskanteista, tommonen pieni ääni. Ei tuo nyt maailmaa kaada tietenkään, mutta tommosia huomioita nyt vaan, että jos käyttää jotain high level inputtia, niin kannattaa varautua, että voit olla jotain pientä häiriötä. Tai sitten tää on kiinni näistä mun johotuksesta vaan, kun ne nyt menee tuolla keskellä ties mitenkä. Oli todella hankala saada ne tonne ylipäätään. Ja ne on tossa muutenkin ihan mytylläviä. Tää laittaa vähän paremmin. Joo, on kyllä positiivisesti yllättynyt tuosta vahvistimesta. On pieni ja tehokas ja särövalo toimii hienosti. Siinä ei ole mitään ongelmaa. Pieni häiriöääni tuolta kuuluu, mutta se jo voi johtua tästä mun asennuksestakin ihan vaan. Ja ehkä jos mä säätäisin tuon isommalle volumelle, säätäisin tuon vahvistimen. Nythän se on 30 volumelle säädetty, jos mä säätäisin sen vaikka 35. Tässä on 40 maksimi, niin sillä saisi kainia pikkasen pienemmälle luultavasti. Sekin voisi auttaa. Sitähän voisi kokeilla, mutta en nyt jaksa. Ja tuohonhan voisi vaihtaa nuo RCAkin sitten, jos haluaisi. Mutta tähän mun asennukseen ei sovi ne RCA tuohon vaan, että tuossa on niin pieni tuo tilaa nyt, että se on nyt ihan millistä kiinni tuonne mahto tuonne tuon CD-vaihtaja tilalle. Ja mikä nyt kannattaa ottaa huomioon, niin nuo suorot ei riitä aktiiviselle etupäälle. Eli sä tarvitset sitten passiiviset jakosuotimet tai DSP tai jotakin, että saat ne suorat sieltä tehtyä. Tai soittimelta. Mitä nyt sitten keksiikään. Niin. Mutta joo, se kannattaa ottaa huomioon, kun se menee sinne 250 Hz asti, vaan ne suorot. Se olisi hyvä, kun menisi johonkin 4 tonniin tai johonkin semmoiseen, niin se olisi huomattavasti parempi. Mutta eihän nykyään moni käytä edes vahvistimien suotoja sillä lailla, mitä aikaisemmin käytettiin. Että kaikilla on joku DSP tai joku vastaava muuten, niin DSP-vahvistinkin monesti on nykyään jo monilla. Mutta sehän on tosi näppärää kyllä. Jos ne tehot vaan riittää omaan käyttöön, ne mitä siinä vahvistimessa on. Ja tehohan tuosta lähti yllättävän hyvin, että no lähestulkoon 10 kertaa varmaan enemmän mitä tästä soittimesta. Siinä on soitin tällä hetkellä hienosti. Hieno asennus. Joo, mä tulostin tän. Mä voin tästä soittimen 2 kehyksestäkin pistää tuon sen 3D-tiedosta, jos joku haluaa tommosen laittaa, niin tässä on vakiona 1 tin. Mutta mä tulostin tuon PLA-materiaalista ja se ei kestä lämpöä yhtään. Niin se pääsi vähän sulamaan kesällä. Ja sittenhän siitä tuli sellainen ongelma, että tuo soitin jäi tonne jumiin. Ja mun piti repiä äskeisen niinku irti, että tuli vähän damagea tohon näin, että tuli halkemia ja kaikkea. Mutta mulla on tohon uusi jo. Mä tulostin sen Easy EASY PA, eli se on semmoista nailonin tyylistä materiaalia, mikä kestää 120 astetta, niin ei tule ainakaan ongelmaa lämmönkeston kanssa sitten.
Pitää sen vaihtaa tuohon kun jaksaa, niin saa ton soittimen tonne kunnolle. Mut joo, voin vahvistinta aivan täysin suositella ja tuolla video alla on lisää tietoa, jos joku tämmöisen haluaa ostaa. Mut joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!